Katsotaan. Voisikopa, onko mulla meidän Panadolia jäljellä? Joo, oliko sulla Kela? Kiitos. Ole hyvä. Joo, täältä löytyy tämmönen, missä on 100 kappaleen purkki. Laitetaanko se? Mökillä ollaan ja kevätkuu ja vissiin tehdään laiturille uudet kaiteet. Ekalla AI syntyi ajatuksesta, että tekoäly voi olla ihmisen tukena ilman erityistä valmistautumista. Se on helppokäyttöinen sovellus tilanteisiin, jossa ei käytä yleensä tulkkia, mutta kuitenkin kuuleminen voi olla haastavaa. Ekalla on aina käyttövalmiina kaikissa arjen tilanteissa. Ekalla AI tekee keskustelujen seuraamista helpompaa muuttamalla puheen tekstiksi reaaliajassa. Se auttaa sinua osallistumaan keskusteluihin varmemmin ja luontevammin. Sovellus on helppokäyttöinen ja se on käyttövalmiina yhdellä napin painalluksella kaikissa arjen tilanteissa, niin asioidessa tai ystävien kanssa jutellessa. Rekisteröitymällä käyttäjäksi saat 3 tuntia ilmaista tekstiaikaa, jonka aikana voit kokeilla rauhassa, missä tilanteessa sovellus parhaiten sopii sinun käyttöösi. Sovelluksen käyttäminen maksaa noin 2 € per tekstitystunti. Ostetut tunnit ovat voimassa vuoden, joten niitä voi käyttää joustavasti omaan tahtiin. Te, jotka mietitte, että voisiko tätä kokeilla tätä ekalla allia, niin minä kyllä suosittelen. Itse olen käyttänyt tätä toista vuotta ja aion jatkaa käyttämästä yhä edelleen.